Ja näin on ohimarssi liikkeellä ja tällä kertaa ohimarssin paikka on varsin erikoinen. Olemme Jätkänkynttilän sillalla, josta on hieno näkymä kaupunkiin. Olemme siis Kemijoen päällä, melkein Kemijoen ja Ounasjoen yhtymäkohdassa. Ja paraatijoukkojahan komentaa Pohjois-Suomen sotilasläänin komentaja prikaatikenraali Jukka Haaksiala. Ja perinteiseen tapaan siinä ensimmäisenä tulevat kielekkeinen valtiolippu, eli entinen sotalippu, niin kuin aikanaan sanottiin, ja jääkärilippu siinä heti perässä. Ja sen jälkeen veteraanien lippulinna. Liput edustavat lappilaisia veteraanijärjestöjä sekä yhdistyksiä. Osaston vahvuus on 50. Ja lippujen kantajina Kainuun prikaatin varusmiehet. Esikuntaosaston muodostaa Pohjois-Suomen sotilasläänin esikunta, Pohjois-Suomen huoltorykmentti ja Pohjois-Suomen johtamisjärjestelmäkeskus. Ne tulevat Oulusta. Ja esikuntaosasto näkyy nyt siellä takana. Ja siinä vastaanottajat. Komentaja Ilkka Aspara, ylijohtaja Timo E. Korva, kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Heikki Autto ja veteraaniliittojen puheenjohtajat Arno Strömmer ja Onni Toljamo. Ja ensimmäinen ylilento tulossa, eli 4 Hornettia ja 4 Hawkia. Hawkit tulevat maineikkaasta Kauhavan ilmasotakoulusta ja Hornetit tietysti täältä Lapista. Ja Lapin lennosta sitten ensimmäisenä varsinaisena joukko-osastona täältä Rovaniemeltä. Ja sillähän vastuualuetta riittää, sillä se käsittää Pohjois-Pohjanmaan, Kainuun ja Lapin maakunnat. Siinä timanttimuodostelmassa Hornetit ja tässä osastossa marssii myös edellä insertissä nähty alikersantti Kalle Autio. Ja sitten viimeisenä jalamarssivana osastona tässä vaiheessa Lapin rajavartiosto Ivalosta. Se on Lapin rajavartioston varusmiesyksikkö, jossa koulutetaan tiedustelijoita ja sissejä reserviin. Heille annetaan myös rajanvartiointikoulutus. Siinä osastonjohtaja majuri Kaarlo Suoniemi. Ja tässä paraatissa hieman aikaisemmin poikkeavasta on tulossa sitten lisää jalamarssivia tuolla moottoroitujen jälkeen. Ja rajavartioston marssiessa odotellaan rajavartiolaitoksen helikoptereita, jotka suorittavat tässä vaiheessa ylilennon. Ja sieltä tulee 2 kopteria. Ne ovat italialaisvalmisteisia. Toinen on Jet Ranger, 1 moottorinen ja toinen hiukan isompi ABB 412. Sinne ne häipyvät Jätkänkynttilän sillan taakse. Ja sekin hieman poikkeava aikaisempiin moneen vuoden paraateihin verrattuna, että täällä on tulossa vielä sitten 3. ylilento, niin kuin näistä kuvista jo pystyy päättelemään. Ja siinä Rovaniemen kaupunkia vesistön äärellä. Siinä NH-90 kuljetushelikopteri. Niitä on Suomessa tällä hetkellä 11 ja 9 tulee vielä lisää. Ja sen lisäksi 2 MD-500 kevythelikopteria tässä osastossa mukana ja nämähän tulevat siis Utin jääkärirykmentistä. Ja moottoroidut osastot lähestyvät paraatipaikan vastaanottopaikkaa. Ja ensimmäinen Lapin ilmatorjuntarykmentti täältä Rovaniemen Someroharjulta. Ja lipupunainen väri viittaa tietysti aselajin pääväriin. Siinä rykmentin moottoroitujen osastojen kärjessä paseja eli panssarisisuja. Ja ylipäätään ajoneuvojahan tässä paraatissa on paljon, 130 kaiken kaikkiaan. Ja tässä vähän isompaa kalustoa, ITO-05 ilmatorjuntaohjusjärjestelmiä. Siinä telakuorma-auto. Ja siinä tulee Mostka 87M, maalinosoitus tutka. Se pystyy seuraamaan yhtä aikaa 20 maalia. Ja sen perässä johtokeskus Kontti. Ja hiukan kauempana ilmatorjuntalinkki ja yhtymä viestijärjestelmä. Ja varsin näyttävä ase on myös tulossa aivan
näillä hetkillä. Se on Crotale 90M ilmatorjuntaohjus. Ranskalainen järjestelmä, jolla voidaan ampua 10 kilometriä saakka. Ja kuten kuvasta näkyy, ohjuksia enimmillään järjestelmässä on valmiina 8 kappaletta. Ja sää suosii Paratia. Tuulista on, kuten lipusta huomaamme, mutta aurinko paistaa, vaikka sateen uhkaa kovasti. Oli jo ennen Paratia puhuttu. Ja nuo Crotalethan liikkuvat Suomessa Sisu-panssarivaunun kyydissä. Jääkäriprikaati. Sodankylästä jääkäriprikaatin kaikkein pohjoisin joukko-osastomme kouluttaa vuosittain 1500 varusmiestä. Tuossa lipussa muuten näkyy Lapin läänin vaakuna ja Revontuli Seppele. Tämän osaston pääkalustoa ovat niin sanotut bankut, eli telakuorma-autot, ruotsalaisvalmisteisia. Jossain päin varuskunnissa puhutaan myöskin huuvereista, noin niin kuin lempinimenä. Pari jonossa tullaan. Pankkuja ja niissä näkyy päällä ilmatorjuntakonekivääri. Tuon jääkäriprikaatin perustamisesta päätti muuten aikoinaan Urho Kekkonen elokuussa 1979. Ja jääkärimarssi, kuten arvata saattaa, on tietysti kunniamarssi tällä joukko-osastolla. Joissakin telakuorma-autoissa on täällä mukana raskaat granaatin heittimet. Niillähän voidaan ampua aina 8 kilometriä saakka. Sirpalegranaatteja sekä savu- ja valaisuammuksia. Vaikka tuuli pitää Suomen liput ojennuksessa, se tietysti antaa oman säväyksensä tälle paraatille. Ja tekee lippulinnoissa ja muutenkin lipunkantajien työn vähän haastavammaksi, varsinkin kun ollaan sillalla ison joen päällä. Useita tuhansia katsojia on paraati tänne Rovaniemen maisemiin houkutellut. Siinä panssaritorjunta telakuorma-auto. 2 kappaletta. Ja tosiaan vaikka näitä ajoneuvoja on yhteensä vain 4 joukko-osastosta, niin ajoneuvojen määrä tässä paraatissa on poikkeuksellisen suuri. Ja siinä tämän joukko-osaston viimeisenä 2 ambulanssia. Ja tämä lippu kertoo, että vuorossa on Kainuun prikaati. Joukkoja johtaa prikaatin komentaja, juuri prikaatin kenraaliksi ylennetty Jukka Ojala. Eli onnittelut tällä päivämäärällä paikallaan. Kainuun prikaati kouluttaa Pohjois-Suomen olosuhteet hallitsevia jalkaväki, kenttätykistö, viesti, pioneeri- ja huoltoyksiköitä. Pääkalustona Kainuun prikaatilla on maastossa liikkumiseen erityisen hyvin soveltuvat suomalaisvalmisteiset sisutelakuorma-autot. Telakuorma-autohan on melkein kuin hevonen aikanaan metsässä. Se pystyy kulkemaan lähes missä vain. Ja tässä paraatissahan ei varsinaisia panssarivaunuja ole mukana, eli tällaisia vähän kovempia teloja ei tuonne Jätkänkynttilän sillalle ajeta. Ei ajeta, ja telakuorma-autoissakin nämä autot tai korit on valmistettu varsin keveistä materiaaleista. Eikä niissä ole oikeastaan panssarointia lainkaan. Osa näistä telakuorma-autoista on muuten jo aika iäkkäitä, eli ne joudutaan lähivuosina uusimaan.
yleisöä riittää pitkän matkaa se ennen ja jälkeen tuo Jätkänkynttilän silla ja tietysti sillalla myöskin kaikki mahdolliset paikat, joista vähänkin näkee on kansoitettu. Ja tässä myös telakuorma-autojen päällä ilmatorjuntakonekiväärit. Rovaniemihän on nykyisin 60 000 asukkaan vireä yliopistokaupunki. Pinta-ala 8000 neliökilometriä eli 10 kertaa Helsingin verran. Ja edellisen kerran vastaava tapahtuma täällä oli 11 vuotta sitten. Kumiteloilla liikkuvia ajoneuvoja. Osa näistä telakuorma-autoista pystyy ylittämään myös vesistöjä vaivattomasti. Noiden telakuorma-autojen ohjattavuus on erittäin hyvä, koska niiden kahden osan välissä on liikkuva nivel, jonka ansiosta vaunu pystyy kääntymään hyvin pienessä tilassa. Ja siinä näkyy Leguan silta-ajoneuvo. Se pystyy tekemään sillan, joka kantaa 70 tonnin kuorman ja tuon sillan jänneväli on peräti 25 metriä. Eli käytännössä panssarivaunu pystyy ylittämään pienen vesistön tämän silta-ajoneuvon avulla. Eli tässä on nyt silta sillalla. Silta sillalla. Tämä Jätkäkynttilän siltahan on valmistunut vuonna 1989 ja on nykyään todellinen Rovaniemen maamerkki, joka löytyy ei nyt ihan jokaisesta postikortista, mutta melkein. Ja tuo valkoinen auto tuossa kuvassa nyt on sorakuorma-auto ja se kuljettaa mukanaan panssaroitua kauhakuormaajaa. Harvemmin parateissa nähty myöskin tämä. Siinä paraatin vastaanottajat. Ja perinteisesti näissä paraateissa juuri tämä ohimarssi on se, joka kiinnostaa yleisöä kaikkein eniten. Ja ohimarssissa tietysti mitä isommat aseet, sitä suurempi kiinnostus. Ja tässä vaiheessa odotellaan raskaita kenttätykkejä näkyviin. Ja edelleen ollaan siis Kainuun prikaatin osastossa. Ja siinä se on 155 millinen kenttätykki eli kanuuna. Sitä käytetään taisteluiden tukemiseen epäsuoralla tulella. Tykin kantava on 40 kilometriä ja tulinopeus 6 laukausta minuutissa. Näissä uudemmissa malleissa on myös oma dieselmoottori, eli tykki pystyy siirtymään pieniä matkoja omin voimin. Tämä on vuosimallia 1998. Ja sitten täällä maastokuorma-autojen perässä kylmäkontti, vesikontti ja polttoainesäiliö vielä samassa joukko-osastossa niin ikään. Tässä vielä kuvassa raskas maastokuorma-auto, jossa on hiepnosturi sen takia, että tuossa kyydissä kulkee hyvin raskaita ammuksia ja tuolla nosturilla pystytään nostamaan nämä ammukset paikalleen. Muun muassa Krotalen ohjuskasetteja. Vettä ja polttoainetta kuljetetaan tietysti aina mukana. Tykistöprikaati Niinisalossa kouluttaa vuosittain noin 1600 varusmiestä ja 1000 reserviläistä etupäässä kenttätykistön tehtäviin. Ja Niinisalohan on Pohjois-Satakunnassa, se on kylä Kankaanpäässä. Niinisalon varuskunnan kehittyminen tykistövaruskunnaksi alkoi jo 40-luvulla ja nykyinen nimi otettiin käyttöön vuonna 1992.
ja